Turpeen käyttö on kovaa vauhtia vähenemässä. Hallitusohjelman tavoite puolittaa turpeen käyttö erittäin suurella todennäköisyydellä toteutuu nykyisellä ohjauksella, EU:n päästökaupalla ja nykyisellä turveverolla. Lisäverotus johtaisi vain siihen, että hinnat nousee ja yhtiöt todennäköisesti alkaisi käyttämään enenevässä määrin puuenergiaa ja joutuisivat ehkä käyttämään ainespuuta, koska sivupuuta ei enää ole niin paljon käytettävissä.